Heipä hei! Minä oikeassa elämässä juurikin lensin Explainissä, livestreamissä Helsingistä Osloon, jota osa teistä varmaan seurasikin, kiitos siitä, ja varmaan olette nähneet myöhemmin. Siinä lennossa muun muassa sain yhden parhaita tai onnistuneimpia laskeutumisia, mitä todistettavasti olen koskaan tehnyt, ja se oli aikaansaavaa. Mutta mä tosiaan olen lentämässä, ei lentämässä, mä olen kirjoittamassa kenties scrollilehteen juttua nykypäivänä saatavilla olevista lentosimulaattorista. Yksi niistä on Flight Gear, jonka näemme tässä juurikin nyt. Flight Gear on avoimen koodin, eli vapaan lähdekoodin ohjelmisto. Se on siis ilmainen käyttää kaikille, täysin yhteisökehitetty. Ja se on aika pitkällä. Mä ehdin tässä sen verran tehdä, että otin locationiksi Helsinki-Vantaan, ja me koitetaan siis lentää sama lento, joskaan koko lentoa tässä nyt ei ole. Me saadaan real world weather, me laitetaan time of day noon. Tässä myöskin on Explainin verrattuna, tässä on virtuaaliliikenne, eli muitakin koneita on liikkeellä, ja on lennonjohto, mä en tiedä kuinka hyvä se lennonjohto on, myöskään mä en tiedä ihan täysin miten sitä käytetään. Hyvä. Tää lataa automaattisesti maisemat sitä mukaan kun lennetään. Ja tosiaan location on tuossa ja lentokoneeksi mä valitsin 777, koska se on mulle aika tuttu kone. Mut mä en sitten tiedä, että kuinka hyvin se tulee toimimaan tässä ympäristössä, koska tää on niin kuin avoimen koodin chydeemit. Voi olla, että tämä on vähän hiomaton. Sanotaan niin. Hiomaton. Ei sanota kökkö, ei sanota huono, ei sanota mitään sellaista, sanotaan hiomaton. Tietysti, jos on tottunut, niin kuin minäkin olen, lentämään jotain kaupallista vähän viimeistellympää, niin tämä saattaa olla karu esitys, mutta hei, tämäkin lentokone on 141 mega iso, joten on pakko olla hieno, koska miksi muuten se olisi niin iso? Noin, elikkä, kai me ollaan nyt valittu se, ollaanhan me, joten otetaan fly! Katsotaan, näkyykö tää teille ihan oikein? Kyllä se taitaa näkyä. Näette myöskin OBS-setupin, koska en nyt jaksanut vääntää mitään hienompaa. Project Seattle Alpha 04 vuodelta 2014, okei. Okay. Voisi ajatella, että joku olisi päivittänyt sitä sen jälkeen, mutta ei sitten. Ja 2011 on näköjään tää kone. No katsotaan. Ei tehdä johtopäätöksiä liian nopeasti. Otetaan simbrief auki sille toiveikkaasti, että kyllä me päästään ohjelmoimaan meidän reittiä kaikkea. Triplan toi ohjaamo on ainakin niin tuttu, että mä tiedän, mistä kaikki löytyy, ja se on tota noin, se on ainakin etu. Dispatch. Tämä ei ole kaikkein nopein lataamaan. View last flight. Ihan vaan, että saadaan reit. Onkohan se kaatunut? Mä en leikkaa tätä pois ihan tarkoituksella, että näette millaisia odotusaikoja tässä realistisesti on. Onkohan se kaatunut? Ei se ole kaatunut. Noniin!
Aha, sitten downloading scenery vielä päälle. Hold shift while looking around to move the view. Okei. Okay. What? Se piti saada jo valmiiksi. No? Onkohan Helsinki-Vantaalla rakennuksia tässä? Se jää nähtäväksi. Erilaisia maisemapaketteja näemmä piisaa. Welcome aboard. Need help? Use help tutorials. Wow. You are on runway. I shouldn't be on runway. Also, I am not on runway. I am. Näin olemme lentokoneessa sisällä. Ja olemme myös seinän sisällä tai ainakin aika hollilla. Pro tip. Tekstuurit. Tekstuurit voisi olla aika jees. Mäkännös. Okei, mites mä muutan meidän... joystick configuration. Okei, toi on elevator, aileron, throttle toimii oikein ja rudder toimii oikein. Okei, thumb brakes, elevator trim up, elevator trim down. Sitten tässä on flaps down ja flaps up, tarvii olla eri napit, mikä on ärsyttävää. Mutta gear up pitäisi olla. Mutta mä voin tehdä silleen, että gear up tulee napista ja gear down on tuolta. Okei. Sitten täällä pitäisi olla spoilerit, eli tää on spoilers up. Spoilers deploy ja tää on spoilers retract. Yes. Tää on... Joo, toi ei oo elevator trim up, kun tää on... view cycle vaikka. Mä tiedän, uskallanko muuttaa meidän viewta. Vaikka noin. Oho. Siis ei tarvii... mistä mä pääsen takaisin? Captain View. Hei, mä haluun... Noni, pilot view. Hyvä. Alright. Joo. Täällä nyt ei ole ihan kaikkia nappeja, mihin mä oon tottunut. Nyt ei se mitään. Onkohan meillä... Noin, saatiin battery. Startataan APU. Sillä tavallahan meillä ei ainakaan lopu. Sähkö laitetaan Adiru on. APU Gen on. Noin. Poppaako toi mitenkään pois? Ei. Okei. Okay. Jos mä pystyn muuttamaan mun... näkymää sille, että mä zoomaan lähemmäs tuota. No ehkä mä en zoomaa. Posi init tyhjä. Route. Okay, no nyt mä ihan oikeesti mä haluaisin nähdä tuon vähän lähempää. Mites tää? Onks täällä jossain view options? Suitable rendering options location. Autopilot, Route Manager. Route Manager? Aha! Pystyy tekemään tolleenkin. Wingman ATC Services. Ei multiplayer. Reload GUI. Whoops! Canvas Dialog. En mä semmos halunnut. Täällä oli vielä Autostart Controls... Ground Services.
External powerit, joo, mä haluun ne. Noin, voidaan pistää APU vielä siis pois. Aha, APU-ta ei saa pois sen jälkeen, kun sen kerran starttaa. Fair enough. Select livery. Mitäs meillä on? All Nippon Cathay. Ollaan vaikka KLM Dutch. Uskallanko me vaihtaa meidän näkymää silleen, että... Oho! Me ollaan näköjään parkkeerattu jonkun toisen sisään. Fincom. Fincomin sisään. Ja me ollaan tosiaan vähän seinän sisässä, mutta kuka nyt laskee sitä, että vähän seinän sisässä. Hienon tekstin on laittanut. Helsingfors Vanda. Mut tekstuurit. Tekstuurit vois olla ihan jees. Kuinka kauan monta kertaa? Nyt mun täytyy taas... Ties kuinka monta kertaa painaa. Okei, no mut hei, tässä me nähdään. Origin. FHK Runway. Me halutaan 22 left. Wow, sehän onnistui. Flight number on AY616, sama mikä viimeksi. No, meneekö se siihen? Ei se messi. No ei sitten. Destination ENGM. Yes. Next page. Via to ENGM. Joo, kyllä mä haluun ehkä vähän. Toimiks dep right? Oho, wow! Mä en odottanut sitä, että... Joo. Runways toi. Route, okei. Okay. Next. No edelleenkin meidän reitti on to ENGM. Kyllä mä haluan vähän enemmän. Me ollaan direct. Ei tää kyllä kauheasti muistuta oikeata lentotietokonetta, mutta toisaalta jos se tekee niitä asioita, niin mikä siinä? Aha. Ei noin. Mä haluan Adivo. Adivo. Hello? Hello? Pitääkö mun aktivoida toi ensin? Activate. Execute. New. Hello? Hello? No, konfataan tätä nyt sitten. Emergency pitäisi olla armed. Aha, ei se tapahtu. Pääsot window heated päälle. Päälle, päälle. Auto, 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 auto. Jos mukin on. Seatbelts on ja nav on. Ensiaissit on noin, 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 noin. Left back, right back sit offin, noin offin. Isolation it auto. Joo. Ja se siis very confusing plane. Tiller steering. Show hide yokes. Handy viewer. Mikä on handy viewer? Ah! Excellent! Tämä on ystävä. Mm-hmm. Mutta... Obs 1, niin Observer 1. Onks tässä FB? Wow! No charge found. Airport search. Alright. Tämmösiä on nähty vaivaa, hauskaa. Tiller captain. Niin, otoin tiller. Joo. Overhead panel radio CDU. Joo, okei. Okay. Niin, tää on tää.
Joo, tää oli hyvä. Mistäs me tota... Säädetään esimerkiksi se, että paljon meillä on polttoainetta ja sellaista. Ei näkyä mistä ainakaan vielä. Mut. Activate ja execute ei toimi. Route. Init ref. Ident. Pause init. Route. Activate. Good, okei. Okay. Route on niinkin monimutkainen, kun lähdetään täältä. Mennään suoraan perille. Pystyykö tässä mitenkään? Ja vähän vaikuttaa siltä, että se ei pysty ohjelmoimaan kunnolla reittiä. Mikä on miinus? On miinus. AY616. Slide numberia ei voi säätää. Perf init. Aha. Perf initiin se ei halua mennä takaisin. Departure arrival. Okei. Okay. Toi ei toimi, toi ei toimi, toi ei toimi. Toi toimii. Pystyttäisikö mä tänne laittaa, jos mä laitan A, D, VO. Nope. Alright. Navrad toimii FMC, A-Cars ei tee mitään, mitäs toi tekee? Ah, täällä on Cross, Performance Factor, IRS, IRS Monitor, Crossload, aha, no näin mitkään toimi. Minusta menu, mikä on CMC, se ei mikään. Takaa me pois päältä. Okei. Okay. Joo, on tää vähän riisompi. Sitten mä haluaisin tietää... Täällä oli... Mä select airport, niin täällä näkee nää kaikki mahtavaa. Atis 3507. Joten 35. Ups. Eikö nyt pysty? How do you? Mä haluan tuota alaspäin tuota. Ah, siinä toimii. 35.07. No. 5 ja 07. Jag kan höra ingenting. Airport, mikä, oliko se 3507? On. 070. Ei täällä saa semmoista. Että me halutaan se tolle radiolle. No, 135. Yep. Can't hear anything. Näin me saadaan chartti tästä suoraan. Kuuluu. Saadaanko me groundiin yhteys? 1, 2, 1 ja 8.
katsotaas tota. Sound configure, mouse configuration. Onko täällä? Laitetaan joku nappi, vaikka toi nappi, olisiko tää joku ATC nappi. Breaks, FGCOM, push to talk. Toimiskohan se? Nyp. Environment, stopwatch. AI, ATC services. Eikö tuolla, traffic and... Ei. Enable. Jetway carrier. Jetway settings. Enable animated... No, okay. Radio settings. How do I speak? Make them talk. Do you really expect me to speak? No, Mr. Bond, I expect you to die! No, leikataanpas tästä pieni pätkä pois. Ei nyt auta muuta kuin todeta, että en mä saa yhteyttä mihinkään radioilla, mutta ei välitetä. Jatketaan sinnikkäästi eteenpäin. Meillä on APU päällä. Katsotaan, saadaanko me noi moottorit päälle. Yksi muuta, mikä täytyy laittaa tonne joystick configurationiin, on tonne reverser toggle. Onks täällä reverser toggle? No eihän täällä oo. Okei, ei sitten. Ei se nyt oo niin tärkeetä muutenkaan. Meillä on APU bleed päällä. Meillä on APU päällä. Ainakin olettaisin, että meillä on APU päällä. Jos nää toimii, no eihän nää toimi. Jotkut näistä toimii. Fuel, air, flight controls, Torger, checklist, com, nav, inbound, engine. Ehkä meillä on. Niin meillä ei toiminut VNAV, eikä meillä toiminut toi Progress, eikä meillä toiminut mikään näistä, niin takeoff. Ai kato! On se siellä sittenkin. Miksiköhän se ei äsken halunnut toimia menu. Olisiko sitten tätä kautta muitakin juttuja, mitkä ei näyttänyt äsken muuten toimivan. Performance, kato! Cruise altitude, miljardi. Tämä on 350,000, voisi olla vähän. Ei se ota sitä. Ei sitten. Tai katsotaan, jos se ottais, laittaa se muodossa FL350. Okei. Fuck that then. Toimiks TKAS toimii? Toimiks weather radar ei toimi? Radiot ei toimi?
Sovitaan, että toi on ihan ok trimmi. Take off check. Ei toimi. Näytetään nyt altitude ja sitten käsin se 350. Ja tässä kestääkin sitten hetki. Good. Noniin. Hyvä. Tän sai käännettyä tähän moodiin, jossa se ottaa noita, mutta saako sitä nää takaisin siitä moodista? No ei näköjään saa. Okei. Okay. 34700 on meidän LNAV päälle. VNAV päälle, mitä se sitten ikinä tässä tapauksessa tarkoittaakaan. Laitetaan Flight Directori päälle. No ainakin siellä on, löytyy autopilottimoodi ja se on ihan jees. If you're running passenger signs on, sitten ei muuta kuin kokeillaan. Startata meidän moottorit. Okei, nyt tässä on se hämmentävä puoli, että kun tää haluu kääntää näitä nuppeja vaan. No niin, okei, tolleen saa. N2 menee tossa. Kuulostaa metrolta. 18, 19, 20. Ah, tuossa näkee kans. Ja tuon voi laittaa RTO. Yes. Tässä vähän niinku, melkein niinku kaikki jutut toimii, mutta ei sit kuitenkaan. Alright. Joo. Toi ei toimi. Voidaan laittaa tosta päälle. Yes. Oh. Ei se noin toimi kuin siis. Noin starttia. Ja odotetaan 22. Noin. Ja meillä taitaa olla kaksi toimivaa moottoria. Aika hyvin. Okei. Fonts. Section not implemented yet. Pilot utilities. Descent rate calculator, speed can measure length. Okay. Alright. Kaikkea tommoista joku ei jaksanut vääntää. Okei, okay. How do you push back? Noin voidaan, powerit voidaan ottaa pois, externalit. Hei, basic simulator keys. No herra jestas. Zoom in out, reset zoom. Tää olisi pitänyt löytää aikaisemminkin. Need adjust to cycle use. Also GUI cycles, okei. Okay. Aircraft common aircraft keys, okei. Okay. Pushback. Pushback.
Pushback. Pushback, pushback, pushback. Pushback, pushback. Iso B on park and break, hyvä. Restartle or AP out throttle elevator. Ei oo sellaista. 9 page up. Tarkoittaako se sitä, että... 9 nostaa noita, en mä halua nostaa niitä. Mä haluaisin mennä, koska meillä ei oo... Eli ei ole ilmeisesti mitään, millä me voidaan pushata. Ainakaan. Katsotaas nyt. Common aircraft keys. Siinä ei ollut. Common basic simulator keys. Open chat dialog. Ei, en chatia halunnut, kun mä halusin ATC:n. Ups. Plus. Ei kumpikaan plussa tuo. Kysymysmerkki on help. Ah! Delete toggle thrust reversers. Woo, yeah! Mut onks täällä... Landing light, speed brake, auto start shutdown. Okei, okay, no en mä saa tota noita. En sano noita muuta, mutta siellä löytyi tota thrust reversers, jonka mä unohdin. Se oli delete. Noni. Pushback, se on rumakin pushback. Ja on tää simulaattorikin aika ruma, mutta hei. Tää on avoimen koodin proggis, niin sinänsä täytyy nostaa hattua, että ovat saaneet aikaan. Okei. Okay. Nyt normaalimoodiin. Wow. Wow, wow, wow. Kääntyykö tää yhtään? Uh-huh. Ei, tää ei pahemmin käänny. Uh-huh. Se oli... Jossain noissa oli... Common aircraft keys. Jossain oli tilleristä. Koska suurin osa simulaattoreista ohittaa tämän koko takseilukysymyksen sillä, että tämä peräsin kontrolloi nokan tota, nokan pyörää, mutta oikeassa elämässä se ei tee niin, ja nyt vaikuttaa vähän siltä, että se... Ei kun niissä oli vaan tossa on toi tiller. No ei, kyllä se... Periaatteessa, mut kun... Ei tää kyllä käänny pal paskaakaan. Okei, mennään takaisin reverseen. Otetaan vähän enemmän. Kääntyykö tää yhtään? Ei tää oikeesti... No... No yhtään, joo. Eikö tässä ole yhtään niin kuin vaikka käsin fiksummin? Ei, sitä vaan saa. No scheisse! Jups.
Han Yur. Ah, hei, tuolla oli, niinhän se olikin, tiller steering. Enable tiller steering. Noni. All right. No sitten. No joo, reversarit pois. Tiller is controlled via rudder. Noni. Nyt. Tässä uhkaa käydä niin, että me päästään liikkeellekin. Laitetaan vähän fiksumpi näkymä. Emme kyllä mitään reittiä olla saatu ohjelmoitua. Mutta vaikuttaa siltä, että tämän lentotietokone on vähän kesken, joka ei... Sinänsä sehän ei ole välttämättä niin kuin... Tai oikeastaan ei... Ups. Ei olekaan mitenkään niin kuin pois simulaattorista, koska eihän se simulaattori varsinaisesti sitä tee. Protein 1.5. Se mua harmittaa, että mä en... Olisi ollut kiva saada yhteys lennonjohtoon, kun semmonen kuitenkin on. AI, ATC services in range. Ei tuu mitään. Wingman controls. Aa. Radio settings. No. Mut hei, tää näyttää vahvasti siltä, että me päästään liikkeelle, mikä on paljon enemmän. Mutta mikä se on? Se on pommiräjähdys. Ei, se tarkoittaa sitä, että mun ruoka on valmistunut uunista, joten tekninen aika lisä. Näin palaamme tilanteeseen, jossa kone on näinkin lähtövalmiina. Hetkinen, mitä mä oon tekemässä, niin Captain, laitetaan landing mallot päälle. Ahan, ne oli päällä. Ja beacon ja strobe päälle. Ja... Joo. Caution valo edelleen palaa, bleed off. Ai mulla on... Mä oon tässä, että on niin hämmentävää, että mulla on jäänyt... Moni systeemi konfaamatta. Bleed off APU. No se, niin sen kuuluukin. Tai sit sä haluat sanoa automaatilla. Noni. Ja sitten autothrottle arm päällä. LNAV, VNAV, ai niin, flapsit, 5. Varmaan niin. Ja mä en kai siinä. Lähdetään kokeilemaan. Approaching 04 right. Tää on kylläkin 22 left, mutta... Whatever. Rotate. Gear up. No wait. Eiku joo. Ihan oikein. Wow. Tuntuupas tää jotenkin... Tää tuntuu ihan... Flaps one.
Tämä tuntuu kyllä siltä, että ei pahemmin niin kuin... Tämä niin kuin leikkii lentokonetta, mutta ei ihan hirveästi tunnu lentokoneelta, koska tämä vaan niin kuin, tämä vaan menee. Menee vähän liian helposti. Mistä tämä Flight Directory meitä oikein ohjaa? Meidän reitti on täällä. Okei. Trimmi on ainakin ihan pielessä. Lasketaan trimmiä. Aha. Okei. Tää kone käyttäytyy tosi tosi jotenkin huolimattomasti. Ja sillä tässä ei ole minkäänlaista niin kuin, raskauden tuntua, vaikka on helkkarin iso kone. Mutta kyllähän tuo niin kuin, simulaattoriosuus niin kuin, periaatteessa toimii. Tässähän sitä pois lennetään kauhean jyrkässä kulmassa. Mennään takaisin sisään ja katsotaan, mitä on tapahtumassa. Joo, me ollaankin melkein sakkaamassa. Laitetaan autopilotti päälle, jos me mennään ruveta leikkimään. L-navi V-nav toimii. Se on ihan jees. Pilvet. Jos ajattelitte, että X-Planein pilvet näyttää vähän nihkeeltä, niin... Mut joo, kyllä sillä ilmaan pääsee. Ja kyllähän sillä lentää sitten, kun kerran ilmaankin pääsee. Peruskontrollit on siinä, mutta tietysti lentokonemallinnukset on aika paljon jäljessä sellaisia, mitä on tarjolla kaupallisissa vaihtoehdoissa, mutta hei, ei tämä täysin kuollut ole, etenkään siitä päätellen, että tämä niin kuin oikeasti toimii. Niin joo, ehkä mä striimaan tätä jossain vaiheessa. Tämä oli kuitenkin vaan tämmöinen pikavilaisu tämän simulaattorin maailmaan, ja aika nopeastihan tässä pääsi sen verran sinuiksi, että pääsi ilmaan, niin mikäs tässä. Joskin radiot jos ei toimi, niin mitenköhän se ILS-lähestyminen. Ja reittiäkään mä en pystynyt ohjelmoimaan. Se voi olla aika jännää, jos mä striimaan joskus tätä konetta. Joten sitä odotellessa